Mä olen Santeri Tuori, valokuvataiteilija. Ja mä olen tehnyt tämän takana olevan Lumiaisen teoksen tänne Tyssin Tyssiaan. Tämän teoksen suunnittelu alkoi oikeastaan tästä rakennuksen arkkitehtuurista ja tästä tilasta. Eli se, minkälaista teosta lähdettiin tekemään, niin se oli aika pitkälle kytköksessä siihen, minkälainen talo täällä on ja minkälainen tila tälle teokselle oli. Ja tämä teos on tuollainen, siinä on useampia valokuvia päällekkäin, eli se on sellainen kerroksellinen valokuva, jonka takana on vielä tällaiset LED-valot. Eli se on niin kuin takaa valaistu valokuva. Tämä koko rakennus, silloin kun mä tulin tänne ensimmäistä kertaa, niin tämä muistutti mua hirveän paljon Lammesta. Ja varsinkin tuonne ylätasanteelle kun menee, niin tuntuu siltä niin kuin istuisi jonkun Lammen rannalla. Ja tämä nimenomainen alikulku vielä, niin siitä tuli sen olo, että kävelee niin kuin rakennuksen rakenteiden läpi. Ja mä ajattelin, että tänne sopisi hyvin tällainen niin kuin teos, joka tietyllä tavalla myöskin näyttää jonkun pinnan alaisen tai tällaisen niin kuin ikään kuin salatun maailman. Ja siinä on kuvattu lumpeita ja muita vesikasveja, ja osittain siinä näkyy niin kuin veden pinta, mutta näkyy myöskin veden alle. Ja se on kuvattu aika lailla peilityynellä, jolloin näkyy myöskin heijastukset, eli näkyy taivas, mutta mahdollisesti myös niin kuin vedenpinnan väreily. Ja se taustalla oleva LED-valoverkko, sitä ohjataan videolla, jolloin siellä videolla näkyy esimerkiksi pilvien liikkeitä, vedenpinnan väreilyä, erilaisia heijastuksia. Ja niistä muodostuu tämmöinen niin kuin uusi kuva, mikä ei palaudu oikeastaan mihinkään näistä elementeistä. Niin tämä teoshan on hyvin erilainen eri niin kuin päivän aikoina. Eli päivällä se on enemmänkin niin kuin puhdas valokuva. Ja illalla, kun alkaa hämärtää, niin silloin valot syttyy tuohon teokseen. Ja se teos itse asiassa on aika hienovarainen, mutta siinä on kuitenkin koko ajan, niin kuin, se koko ajan se muuttuu. Ja mä tietysti toivon, että asukkaat, jotka on täällä, niin ne vois yllättyä tai huomata uusia asioita siitä teoksesta joka päivä. Siitä on tehty aika sellainen pitkä siitä videoloopista, mikä siellä on, jolloin luultavasti kukaan ei tule näkemään sitä kokonaisuudessaan, vaan siitä näkee aina jonkun osa, joka on toivottavasti erilainen joka päivä.